No ei, nyt sitten on mahdollisuutta keravan muovia lelusta hankki vasareilla paukutella täällä laatikoita. En tiedä mitä varten vasara tuossa on, mutta tästä saa näitä täällä niin kuin oikeasti jos jonkin kokoista boksia, jota voit käydä hakee. Ja suosittelen, jos rakennat mitään, niin täällä löytyy kaikkea sopivaa, koska mitä metalliboksia sä et halua, jos sä pelaat sähkölaitteiden kanssa, niin ei tarvitse kauheasti ihmetellä täältä sitten, että löytyy tällaisia laatikoita. Ja netistä löytyy hinnat, mutta täältä löytyy todella siis huikea määrä kaiken maailman bokseja ja säiliöitä, mitä sä voit käyttää, koska jokaiseen tällaiseen pystyt rakentamaan käytännössä sisälle sun järjestelmät. Ja näitähän nyt on niin montaa kokoa täällä. Toivotaan, että tämä video nyt tekee jotakin oikeutta tälle mestalle. Näitä vaan on. Kaiken näköistä on niin kun mennään litroissa alaspäin, niin 30, 40, mitä täältä lähdetään? 50, 45, 31, 24, 16, 15, 14, 12, 11, 10. Ja sit päästään tänne. Täällä on näitä pikkubokseja, jos teet löydät muuntajia esimerkiksi. Lokerikkoi. Ja sit on näitä isoja työkalubokseja. Sit on tällaisia Amenophis Marino tyyppisiä bokseja, mihin se aina duunaa. Täällä on melkein sama värikin. Mut joka tapauksessa niin näillä sitä pääsee alkuun, jos haluaa rakentaista jotain tähän nää, jotain jakolevyjä. Aha. Bokseihin, mutta ei sen kummempaa, että granaatin savuun.